Mustola holappa syöttiin. Kentala vastaan Pelaamo. Kentala voittaa aloituksen. Pälve lähtee nostaa hyökkäystä. Koivisto laittaa hyvän syötön laitaan. Kouvalainen siellä menee keskelle. Kouvalainen ja siinä tulee Koivisto laittaa. Koivisto laittaa kiekko aivan yläpesään. Kyllä tehokkaasti aloittaa. Ensimmäinen laukaus Keuvopajassa ja ensimmäinen maali. No ei tota oikeastaan paremmin voikaan aloittaa. Toisaalta tietysti ensimmäinen kosketuskin kiekko on voinut olla, mutta kyllä se hyvin näyttää sen, että minkä takia se on päässyt Lukossakin pelaamaan hyviä minuutteja. Tässä nähdään Kouvalaisen hyvää syöttö takalta ja sinne menee. Sä kun kehuit sitä kutia, että pääsee näyttää, niin heti kun pääsi näyttää, niin valot vilkkuu ja Keupo siirtyy. Kun 13 minuuttia on ensimmäistä erää jäljellä 1-0 johtoon. Sieltä lähtee Jyp Akatemian hyökkäykseen. Virtanen laitaa. Akatemialta ykkösketju jäällä. Virtanen. Hyvä jättö siihen. Sieltä nousee Kallio. Laittaa siihen Saramäelle. Saramäki takaisin Kalliolle. Hyppää. Oi oi, siinä Virtanen ottaa hieno katko ja siinä pääsee paikkaan ja Virtanen aivan on tyhjä maali ja sinne laittaa Mikko Virtanen kiekon tyhjään maaliin ja siinä näytti Akatemian ykkösketju vaarallisuutensa ja tälläkin kaudella liigassa maaleja tehnyt Mikko Virtanen saa laittaa ihan tyhjään maaliin kuin Härdellin päätteeksi. Joo, siinä vähän hyypältä karkas kiekko huonoa kohtaa ja pääsi sitten kyllä pari pompun kautta pääsi laittaa ihan vapaasti tyhjiin. Tässä nähdään tässä maalin jälkeinen vaihto, että kuinka tärkeä se on, että ottaa se jokainen pomppua viedään kotiin päin. Tässä nähdään, hyppää, yrittää laittaa pakkipakkeja ja siihen pääsee Saramäki hyvin väliin. Ja, Virtanen hyvin väliin ja Saramäki laukkoi. Kiekko se on mennyt maali ohi, mutta sattui just tuolleen Virtasen lapaa ja sai laittaa ihan tyhjää maalia. Ja sinne Karjalaisen syöksymiset enää auttanut ja taululla 1-1 ja se johto meni nopeasti. Joo, se oli se 30 sekuntia. Valee tolppaa ja näin. Niin. Ja näin tulee meille haastattelu Matias Kiiski. Näin meillä on haastattelupisteessä ikikarvaaja Matias Kiiskinen. Mites nyt joulu vietettiin tossa ja joulun jälkeiset pelit on aina arvotuksia. Miten kulki Keopa HT:lla näin ensimmäisessä erässä? No minun mielestä me oltiin niskan päälle, että hyvä erä meille. Pieniä nukahuksia sattui ja kaveri pääsi yhden tekemään, mutta tälleen kun jatketaan, niin tulee vielä suuret luvut. Mites mies itse? Sä olit pitkään sivussa ja ootko nyt aivan timanttisessa terässä ja valmiina taistoon vai vieläkö painaa paikoissa? Ei paina, että ei oo siitä kiinni. Että nyt jos ei taidot riitä, niin sitä ei riitä, mutta kyllä pitäisi kunnossa olla. Hyvä näin. Ensimmäinen erä oli tosi tasaista vääntöä kaikin puolin, mutta miten tää ottelu nyt kääntyy Keopa HT hyväksi noissa kahdessa seuraavassa erässä? No ei mitään, voitetaan kaksin kamppailu ja tehdään pari maalia, että sehän riittää. Sehän riittää. Kiitoksia Matias. Kiitoksia. Ja siinä oli tosiaan. No niin, meillä on täällä Akatemian Leijonanharja ja keurulaislähtöinen Valtteri Lehtonen haastattelussa. Tosi kovaa vääntöä ollut kaksi ensimmäistä erää. Mitä kommentteja Vallulla on tästä pelistä? No ei, tiukkoja nämä pelit ollut aina, että samaa sarjaa jatketaan ja vauhtia tuntuu tänään olevan. Näin näyttää olevan. Mites miehellä on ollut hurja kausi? Onko kesällä tehty juttuja oikein? Oot päässyt kokeilemaan tuolla isoveljen puolella Liigajypissäkin vauhtias. Minkälainen kausi sulla on ollut tähän mennessä? Hyvä, mutta rikkonainen. Että ei sen kummempaa. Kyllä vain. Toivotaan, ettei ihan niin rikkonainen kevät ole. Mutta ei muuta kuin tsemppiä kahteen tai viimeiseen erään. Kiitos. Kiitoksia. Hyppää. Kiiskinen tulee keskiöön, siinä tulee Smedberg, mitä tekee Smedberg, pysähtyy. Lähtee laukomaan, mutta siinä saa Akatemian hyökkää mailan väliin. Sieltä on tullut jo peräinen ykkösketjusta jäälle. Siinä Kiiskisen paikka, Kiiskinen laittaa kiekon ylähyllylle ja sieltä tulee Matias Kiiskinen. Tuuletuksesta näkyy, että nyt miehelle maistuu, palaa kokoonpanon tähän peliin. Ja nyt mittaa toinen paikka, siinä oli ensimmäisessä erässä yksi paikka ja nyt pääsee Kiiskinen. Ja nyt se kuti sieltä lähtee ja kiekko ylhäällä käät pystyy ja sinne, jos Viitasen kanssa puhuttiin pikku yliljoti tuuletuksesta, niin siinä voi Kiiskisellekin taputtaa, että. No, mutta se voidaan antaa anteeksi. On vaikea kausi ollut Kiiskiselle ja nyt pääsee vihdoinkin pelaamaan taas kunnolla ja kyllä varmaan maistuu tuossa vaiheessa maali heti tähän peliin ensimmäiseen peliin, kun palaa takaisin ja
itsehän on ollut täällä kaikille kommentaattoreille, jotka on mennyt sitten tätä kommentaattoripenkiltä pelaamaan ja tehnyt maalin, niin aina antanut sapiskaa ylilyöntituuletuksesta, että en mä tiedä, pitääkö se kiima hakea täältä vai mistä se pitää hakea, mutta näyttää. Ne taisi ollakin 75% maalintekoprosentti, että 3-4, että siinä se, se on ollut hyvin harvinaista ylivoiman maali se, tällä kaudella Keuvalla, että nyt sitä on vihdoin kallettu samaa kuntaa, toivottavasti jatketaan samaa tahtoa. Pitkänen laittaa Maasalolle. Maasalo hakee poikittaisesti siinä peräisen paikkaperäinen. Pääsee laukoon ja kiekko on maalissa. Ja sama trendi edellisestä ottelusta jatkuu ja jälleen YV-maali ja sama kenttä tekee. Maasalo syöttää peräinen, laittaa kiekon pussiin ja tilanteen 3-1. Ja 16 sekuntia kerkeä Akatemian jäähyä menemään. Ja kyllä on nyt on murhaavalla tasolla Kiopo HTYV. Tämä on ottanut ihan erilaisen käänteen kuin alkukaudesta. Ja kyllä se on hienoa, kun katsoo Maasalonkin peliä, että se onnistuu aina löytämään sen raon sieltä, että mistä syöttää sinne toiselle puolelle, ja se antaa aikaa tässäkin, niin perä, vaikka ei saanut suoraan vetoa aikaiseksi, niin ei siinä ei oikeastaan pakki mitenkään tule enää väliä siihen. Ja siinä oli hyvä pelaaminen. Sekuntia kolmatta erää jäljellä. Viikreen pyytää kiekkoa, ei saa. Kiekko pomppaa. Tiainen. Kiekko pyörii keskellä Viikreen. Klarö tiputtaa Hyypälle ja näin on ottelu päättynyt ja Keuvo HT voittaa 3-1 tänään ja tärkeät pisteet kotijoukkueelle. Ja tasapainoinen ehjä peli, jääkö muuta mieleen? Siis erittäin hyvä peli tässä vaiheessa Keuvalta. Ei niinku oikeastaan niinku mitään hätää missä vaiheessa ollut ja pystyy koko peliin pelaamaan omaa peliä. Ja tää on sitä keupakeukkoa parhaimmillaan, mitä tänään niin kuin, pystytään esittämään tuossa vaiheessa. Että, ei, niin kuin, kyllä tää on niin kuin, aika sanattomaksi vetää tässä. Että on tää nyt hienoa nähdä, että jätket on löytänyt sen iloin pelata. Ja Akatemian parhaana pelaajana palkitaan tänään keukkojen kapteeni Mikko Virtanen. Ja Matias Kiiskiselle menee voittomaalin myötä parhaan pelaajan palkinnon kotijoukkueesta. Ja otteluthan jatkuu kolmas päivä. Kolmas päivä sitten on Tuto vastassa Turussa ja sitten ollaan taas kotona 6. päivä. Ja Akatemialla jatkuu pelaa 3., 6. ja 9. päivä kotiottelut Pelittoja, Hokkia ja Sapkoa vastaan. Että siinä on kotiputki ja siinä on varmasti kasvojenpesun paikka Akatemiallekin. Vähän huonommin menneen. Joo, kyllä ehdottomasti heidänkin pitää nyt saada oma pelinsä kuntoon. Tää on nyt Keuvallehan tää teki erittäin hyvää tää voitto ja nyt saada taas yksi joukkue lisää taistelemaan playoff-paikasta. Ja mikä Keuvo nousee voiton myötä 33 pisteeseen ja siinä on Hermes 36 pisteessä, tosin kaksi ottelua vähemmän pelanneena, mutta 3 pistettä aina 3 pistettä ja varmasti lämmittää, että ne jäi tänne Keuruulle suakin henkilökohtaisesti, vaikka nyt pelaamassa ollutkaan, niin ainahan se joukkueen menestys maistuu. No ehdottomasti. Kyllähän tämä on nyt erittäin tärkeää, että ollaan saatu päästy voittokantaa ja tästä on hyvä lähteä ensi vuoteen liikkeelle. Että ja sieltä tulee ensi vuoteen kyllä menee, että niin, ja sieltä tulee kotijoukkueen kapteeni Taleeli Maasalo Turun haastatteluun. Ja meillä on täällä haastattelussa Keuvo HT:n iloinen kapteeni Taneli Maasalo. Tänään oli todellakin niin yleisöön menevää kiekkoa ja puolesta toiseen menti ja kovia taklauksia. Miten kommentoisit ottelua? No joo, nämä on aina vähän arvotuksia nämä tauon jälkeiset ottelut, mutta mun mielestä me oltiin tänään tosi hyvin valmistauduttu ja oltiin koko peli parempi ja ansaittiin tänään 3 pinnaa. Mites Toneli, kun seurasin tota sun peliä, niin sä oot ilmeisesti ollut jollain kasviskuurilla koko joulun, koska et varmasti oo kinkkua syönyt mahtavalla jalalla liikenteessä. Mistä kapteeni on löytänyt tommosta vauhtia? No niinhän se menee, että vanha vertyy. Elikkä paranee kuin viini vanhetessa. Näin siinä käy. Seuraava peli onkin sitten tuolla 6. päivä 1. ensi vuoden puolella loppiaisena ja Roki tulee vieraaksi. Minkälaisen uuden vuoden lupauksen tekisit meidän katsojille? Mitä kapteeni lupaa ensi vuodelle 2016? No kyllä me jatketaan sillä keupomaisella teemalla, että tehdään tästä huikea kevät yhdessä. Huikeeta kevättä kohti. Kiitoksia Taneli. Kiitos. Ja siinä